kokonaisuuden puolesta. Minua on mahdoton ymmärtää yhdellä silmäyksellä. Minua on tarkastellakseen silmien taukutusten tavoina. Tasaisesti tiedettävä läpi kaiken neljä ilmansuuntaa. Aivan kuin matemaatio, matemaattisuudessa ja kehittyväkseen. Tutkittava yksikerrallaan ja kokeilee monenlaisia, paremmalta kohtaan päästöjä toimintaan. Näyttäisi vastuuttaa. Vaikutaan kuin haluaa. Tuottavoinen tasa. Ole huolehdin. Hän ei koskaan saavuta lihavia muistoja. Thank you.
Oh.
tällä syystä tuntää yhteyttä pystyperäisistä suurentoisuudesta sekä näistä totisista yhdistyksen sanoista. Thank you.
Thank you.
kuuntelemaan. Älä. Ja yllättänyt itsesi. Ponnistelemaan. Tuon vaikean kuulua. Ratkaisemiseksi. Niin. Kumpi noista kahdesta syöntiä läpi tukemattuampi? Valtameri. Vai? Jos kolme kymmen vuoden elämän kokemus voi tietyn mittaan asti kallistaan. Jopa kumman ratkaisut hyväksi. Syvyydestään huolimatta. Vertaiko asiasta samalle tasolle ihmissydämen kanssa? Mitä kyseisen ominaisuus on vertailtu? Thank you.
takaisin. Better.